Joo, eli hyvää torstai. Mikäs päivä tänään on? Torstai-aamu on vaan kaikunut. Ystävänpäiväkin taitaa olla. No, ei siitä ystävistä sen enempää. Siinä olikin mun ystäväasiani, mutta postilukku oli käynyt tuossa yöllä, kun olin nukkumassa. Mä en tiedä, mitä on tapahtunut, miten tämä on voinut mennä, koska postilukku on ton kokoinen, mutta sieltä tuli ton kokoinen paketti. Mä en tiedä, ehkä se oli joku taitettava malli tai se postimies jotenkin muuten taitoa, mutta se on taas tullut Amazonilta, eli Brasiliasta asti lähetetty. Katsotaan, mitä sieltä sisältä. Tää on tosi painava kyllä. En ole tällaisia autoja, mä jaksaa kantaa. Pitäisikö mä jossain? Onko se paljon lähemmässä jotain? Katsotaan, mitä se nyt sitten löytyy. Teipattu on. Ja otetaan se auki. Aika räkäisesti nyt auki. Ja joo, aaltopahvia ihan niinku arvata saattaa. Se on suosittu materiaali näissä hommissa. Joo. Auki ja mitä sieltä löytyy? Tällaisia pusseja. Lisää tämmöisiä pusseja. Onko tää joku pila? Onko joku lähettänyt mulle tämmöisiä pusseja vaan? Mikä tää on? Se taas tuli tämmösiä pusseja. Joo, okei. Pusseja. Näin paperi, mutta kuten todettua, mä en saa lukea, niin siinä ei ole mitään iloa. Tää on ihan oikeasti joku tila. Tyhjiä pusseja. Nyt pusseja. Ja siis oikeasti kiitos lahjoittaneelle aina. Mä tykkään tosi paljon, kun lahjoittaneelle kaikkea tavaraa, mutta ei nyt ihan mitä tahansa romuokas. Siis jos jotain huonoja leffoja tai jotain tosi pusseja, niin ei näin nyt tarvi mulle lähettää. Kiitos vaan lahjoittaneelle. Mitäs sieltä tuli? Sieltä tuli jotain lääkkeitä, iso paketti. Mitäköhän ovat, en tiedä, pitää testata tässä joskus kerkiä ja mitäs sitten muuta. Tollanen. Ohon Coltrane. Luetrain. Tää on joku junajuttu varmasti. En mä tiedä, ehkä se on joku pienoisjunalata. Joo. Mitäs sitten vielä? Sitten on tommonen Donald Fagen and the Nightfly. Jäbä istuu palasen levysoittimen äärellä ja polttaa tupakkaa. Onko tämä niin hyvä juttu, kun polttaa tupakkaa? Ei se kyllä näytä kovin iloiselta. Et ehkä ymmärtää. Ymmärtää. En sen. Se on sellainen yöperhonen. Mitäs vielä? Onko lisä? Ei. Se on jotain isoa. Ah. Mitä sieltä tulee? No oho. Oho. Tuollainen poika ja tiikeri halaa toisiaan. Eikä halaa toisiaan kuin tanssi. Joo, joo. Mitä se on? Muovi on repeytynyt, eli käytetty tuote, vaikka uuden tilasin. Siinä maataan päivänä kuunnella, niin kuin ystävänpäivänä kuuluukin. Hyvä meininki. Joo, mitäs? Tässä tekstissä on, että sinulla lukee, että New York Times bestseller. Tai joku, en mä tiedä, tää oli varmaan joku New Yorkista aikana ostanut ja oli niin best meininki. Best friends forever, ystävänpäivä. Näitä kuvia näihin tunnelmiin, tää on vähän moro.